perunat, sipuli, kurkumajoneesi, valkosipuli, ketsuppi ja sinappi. Ja muista, että pistetään sitä siellä sinappia. Laita vähän mun makalaperunat. Mitä sä haluat? Joo. No Suomea! Perhosia. Mä haluan kakkosta. Nyt on kyllä Jorgen eksynyt väärään osoitteeseen. Se libaari on tuolla toisella puolella. Joo, ja niin, saako täältä munakasta? No, kyllä saa. Saisko Håkanille olla jotain muuta? En mä lihistä halunnut vaan munakasta. Täällä päin munaa kastetaan yleensä piirakkaa. Nyt Yökahvilan kahviosta asiakkaat saavat mitä haluavat, toisin kuin perään grilliltä. Yökahvilan kahvio!